Täällä sitten on kikkamokki kerralla. Siis uusiksi. Tässä sitten on Tuvose Hessu. Ei pidä ajatella noita nimiä päinvastoin. Niin tässä on tää Anu Susakko. Siis nyt kun koittais olla aattelematta niitä muunnelmia, niin tässä sit on toi Anu Surakka. Anu. Joo. No niin, Teimo. Aika liian matala. No niin, Teimo. Arvaa mitä.